kakkonen. Heippa vaan kaikille! Mun nimi on Juuli Vaulasvirta ja toimin Kotkan seudun musiikkiopistossa pianosoiton opettajana erikoistuen Suzuki-metodiin. Suzuki-metodi on niin sanottu äidinkielen metodi, jossa korostuu lapsen luonnollinen tapa oppia musiikkia. Eli vähän niin kuin vauva oppisi ensimmäistä äidinkieltään havainnoimalla, kuuntelemalla ja imitoimalla ympäristöään. Mä koen, että Suzuki-metodin avainasemassa on turvallinen ja inspiroiva oppimisympäristö, Suzuki-ohjelmiston soittaminen ja erityisesti kuunteleminen ja Suzuki-vanhemman merkitys oppilaan motivaation ylläpitämisessä ja tukemisessa niin kotiharjoittelussa että siellä pianotunneilla. Hyvällä soittoasennolla. Peppua taas vähän taaksepäin. Pystytkö kantamaan? Ettei putoo. 3, 4. Bravo! No, se on ollut erittäin antoisaa ja sitten kun on tällainen aika veijari tyyppi, niin on aina hetki lapsen kanssa päivittäin. Et se niinku 10–15 minuuttia, joskus se on ehkä 5 minuuttia, mutta aina lapsen keskittymisen mukaan. Ja ne onnistumiset ja kaikki esiintymiset ja onhan se niinku vanhempana huikeeta nähdä, että mihin kaikkeen se oma lapsi pystyykään. Kuormitusta ei ole nyt mun mielestä niinku tämän puolesta, että enemmänkin positiivista, että siinä on se, ensinnäkin siinä on piitekki, uusia asioita. Ja kyllä se ehdottomasti on vaan plussaa, että saa olla läsnä lapsen kanssa, niin kuin nykypäivänä varsinkin. Ne tulee siitä sellainen oma harrastuskin ja siihen kun asennoituu siihen, että se on yhteinen, niin se on tärkeää kummallekin.